Oikein hyvää iltapäivää. Mä oon siis Jesse Soininen ja Petteri on pyytänyt mut tänne vähän tämmöiseksi koe-eläimeksi kertomaan, että minkälaista tää verkostojen pyörittäminen on tuolla siviilipuolella. Mä oon 10 vuotta pyörittänyt 10 erilaisia verkostoja. Ja lyhyesti historia siihen on semmoinen, että mä olin kauppakamarissa kouluttamassa, kirjoitin kirjan sosiaalisesta mediasta tuossa 10 vuotta sitten. Ja siinä puhuessa sitten, niin kuin, samalla kun puhuin, niin rupesin ihmettelemään, että vähän niin kuin aika pysähtyy, että mikä tämä juttu on, että tässä mä kerron nyt tämmöisestä yhteisöllisyydestä ja mä tunnen kaikki nämä teoriat ja systeemit ja että onko mä nyt oikeasti niin kuin sisällä tässä hommassa. Ja mä siitä kävelin ulos ja perustin heti useita ryhmiä ja niitä on sitten niin kuin muutamien vuosien kuluessa siitä eteenpäin niin syntyi niin kuin 10. Ja sitten mä rupesin niin kuin tekemään tätä työtä. Et siihen asti mä olin kirjoitellut kirjoja ja pohtinut sitä teoriaa ja ollut kauhean viisas siitä. Ja sitten kun mä rupesin tekemään sitä, niin törmäsin tämmöiseen ilmiöön, että Petteri ja mun tyyppiset ihmiset on tällä hetkellä niitä, jotka tavallaan tulee sieltä niin kuin historiasta 10 ehkä 100 vuosien takaa, että täällä edessä puhutaan ja viisastellaan viisaita. Ja nyt me yhtäkkiä puhutaan, että meidän pitäisi osallistaa teitä. Ja me puhutaan tuntitolkulla täällä siitä, että kuinka me osallistetaan teitä. Mutta täytyy sanoa, että tänäänkin mä aion muutaman sanan tässä niin kuin kuitenkin puhua. Ja mä puhun sen takia, että mä niin kuin muuttasin tätä tilannetta sillä tavalla, että me voitaisiin luoda tavallaan yhteisiä käytänteitä. Vähän niin kuin tämmöistä sosiaalisen median ja verkostojen kielioppia, jonka avulla me pystytään paremmin ikään kuin osallistumaan. Että se ei ole vain osallistamista, vaan osallisuutta. Ja siinä on iso ero, että nämä kaikki sähköiset karsinat, työkalut ja muut tämmöiset, nämä antaa semmoisen valheellisen kuvan siitä, että ikään kuin se työkalu pystyisi ratkaisemaan näitä asioita. Ja loppujen lopuksi kaikki on kuitenkin niin kuin täysin tämmöistä sosiaalista ihmisten vuorovaikutusta ja näin poispäin. Ja mun yksi isoja ajatuksia on ollut tässä viime vuosina se, että mä haluaisin niin kuin ehdottomasti poistaa tämän teknologisen niin kuin leijerin tästä keskustelusta ja nostaa se niin kuin ytimen esiin, eli tämä ihmisten välisen vuorovaikutuksen. Ja sen takia me istuttiin Petterin kanssa kahvilla tuolla kampissa, niin me juonittiin sillä tavalla, että teidän päämenoksi, että ei puhuta mitään niin kuin tässä tekniikasta ja otetaan vähän tämmöinen vanha niin kuin tavallaan käsite ikään kuin tähän keskiöön ja sen avulla puhutaan niin kuin tästä tämän ajan yhteisöllisyydestä ja verkko-oppimisesta ja pedagogiikasta ja muusta tämmöisestä. Ja tämä vanha käsite on hiljainen tieto. Se on 1200-luvulla elänyt Mihail Polanyi, joka kehitti tämän tavallaan käsitteen ja sitten sitä on niin kuin Nonakat ja Wengerit ja muut kehittänyt ja Suomessa on ollut monia niin kuin tavallaan tämän ilmiön eteenpäin viejiä. Ja tämä on mun mielestä niin kuin ihan yksi yhteen sitä samaa kuin tämä verkostojen hyödyntäminen. Eli hiilainen tieto on just sitä, mitä me tässäkin nyt kaivetaan esiin ja teistä. Ja mä oon tuohon laittanut, että hiilainen tieto on kokemuspohjasta. Ja olennaista siinä on se, että esimerkiksi hallinnosta varmaan tulee usein esiin se, että on valtavasti erilaisia asioita, mitkä pitää ottaa huomioon samanaikaisesti. Ja niihin on tullut 10 vuosien ehkä pidempien ajan kuluessa niin kuin erilaisia käytänteitä ja semmoista tietoa, mitä ei ole kirjoissa eikä kansissa. Että se on niin kuin, jos ottaa vastakohdan, niin se on joku best practices käytäntö. Ja siitä huolimatta tämä hiilainen tieto on kuitenkin monien organisaatioiden tärkeintä tietoa. Että se on niin kuin, tavallaan niin kuin teidän tietoa. Sitten mä ajattelin niin kuin seuraavaksi vähän kääntää tämän ylös alasin ja kysyä, että mikä olisi tämmöisen hiiläisen tiedon valtaväärän vastakohta? Ja se on musta kalmisto. Ja se on aika arkinen asia, koska tältä usein hiiläinen tieto näyttää, että saattaa olla ihmisiä, jotka menee hautaan sen tietonsa kanssa. Ja ne aina ajattelee, että joku päivä vielä kerron tämän jutun, mutta enpäs kerrokaan. Ja sitten se jää kertomatta. Ja kun olen näitä yhteisöjä pyörittänyt tässä 10 vuotta, niin olen huomannut siinä, että sieltä löytyy ihan tajuttomasti ihmisiä, joilla on pilvin pimein mitä ihmeellisintä osaamista. Mutta siinä työssä käytetään semmoista hyvin pientä siivua siitä osaamisesta. Ja nyt se, mitä Petteri puuhaa tässä, olisi tavallaan tehdä tämä osaaminen näkyväksi. Että miten teistä saadaan niinku se teidän kapasiteetti käyttöön.
Ja tähän asti valinnut tämmöinen organisaatiomalli, niin se on vähän niin kuin kaventanut meitä. Et me ollaan niin kuin siellä omassa lokerossa ja ollaan niin kuin asiantuntija siinä kapeassa asiassa. Ja vaikka sitten olisi kapasiteettia kaikenlaisiin asioihin, niin kuitenkin pysytään siinä omassa kollegiaalisessa lokerossa. Ja mä uskoisin, että me ollaan siirtymässä tällaisesta ajattelusta poispäin. Eli miten me otettaisiin käyttöön toi henkinen kapasiteetti, mistä niin kuin tutkimustenkin mukaan saadaan aika vähän käyttöön. Suoraan sanottuna murusia. Sitten ihan pieni tämmöinen arjen tarina siitä, että mitä hiljainen tieto tuolla siviilielämässä saattaa tarkoittaa, että kuinka kallista sen hiljaisen tiedon käyttämättä jättäminen voi olla. Mä oon tehnyt yli 25 vuotta näitä sähköisiä järjestelmiä, ja tässä on yksi tämmöinen suomalainen keskusliike, jonka entinen pääkonttori tuolla Katanokalla, ja niillä oli sitten ympäri Suomen erilaisia myymälöitä, ja yksi myymäläistä on sitten tuolla Myyrmäessä. Ja siellä oli innokas kauppias, ja innokas kauppias sitten myymäläpäällikkönsä ja veljensä kanssa ideoi, että me halutaan lähteä tähän sähköiseen kaupankäyntiin. Että ollaan kuultu, että semmoista on maailmalla tulossa. Saman firman mainostoimiston johtaja sanoi saman aikaan lehdessä, Hesarissa kissankokoisin kirjaimin, että makkaraa ei ikinä myydä netissä. Ja sit me just ruvettiin tekemään sitä kauppaa saman tien. Se oli meille vähän niin kuin semmoinen lähtölaukaus, että näytetään sille. Ja niinpä me sitten lähdettiin siihen hommaan. Ja lähtökohta oli semmoinen, että se oli 14 000 tuotenimikettä. Tämän päivän kaupoissa tuolla Itäkeskuissa avattu uusi City Marketti, niin siellä saattaa olla niin kuin ehkä 3 kertaa noin paljon tuotenimikkeitä. Mutta siihen aikaan oli tollainen määrä. Sekin ihan hyvä. Suurin piirtein 300 tavarantoimittajaa. Ja tuohon kuvioon kuuluu, että nämä tavarantoimittajat ei suinkaan tule kaikki jostain keskusvarastosta, vaan ne toimittaa niin kuin sitä tavaraa mitä erilaisimmilla käytänteillä. Esimerkiksi juomat tuodaan, niin kuin nämä juomafirmat tuo sinne suoraan myymälään ja niin poispäin. Ja tuohon väliin me oltiin rakentamassa verkkokauppaa. Ja sitten oli tavallaan pilottihanke, missä Myyrmäessä oli sitten erilaisia asiakkaita, jollekka oli ollut jo joku aikaa tämmöistä niin kuin kotitoimitusta. Ja sen pohjalle sitten alettiin, ajateltiin, että rakennetaan se verkkokauppa. Ja sitten tavallaan niin kuin sitä hommaa tehdessä me alettiin pikkuhiljaa ymmärtää, että niitä erilaisia niin kuin tietoavaruuksia, tietokonteksteja, niitä on ihan loputtomasti. Ja jokainen on niin kuin todella tärkeä sen onnistumisen kannalta. Et siellä on nämä ketjun tavallaan logistiset toimintatavat, tavarantoimittajat, myymälähenkilöstö, oma varasto, niin edespäin. Ja myös asiakkaita oli erilaisia, eli oli niin kuin Nokian kaltaisia suurasiakkaita. Keilaniemessä vietiin jääkaappeja sinne. Instituutionaalisia asiakkaita, niin kuin päiväkoteja. Sitten oli kotitalouksia, jotka erosi toisistaan, että oliko se oma kotitalo tai kerrostalo. Sitten oli noutavia asiakkaita, joka oli niin kuin toivottu ryhmä, mutta osoittautui kaikista vaikeimmaksi. Ja sitten oli monia muita tekijöitä, jotka jokainen muodosti niin kuin tämmöisen oman tietoavaruutensa. Ja kaiken kaikkiaan siinä oli ihan mieletön määrästä hiljaista tietoa. Ja oletus oli se, että muutamassa palaverissa ikään kuin otetaan koppi siitä kaikesta hiljaisesta tiedosta ja sitten vaan tehdään. Tekemistä vaille valmis. Mutta ei se ihan mene niin. Muutaman vuoden päästä se hanke jatkui edelleen, mutta keskusliike päätti vetäytyä siitä pois ja otti ikään kuin aikalisen. Ja siinä vaiheessa oli poltettu rahaa niin kuin aika isot määrät. Ja syy, miksi tavallaan se ei sitten, niin kuin, mistä se hiljainen tieto puuttu, oli tavallaan se, että myymälä on rakennettu sillä tavalla, että se ei ole semmoinen paikka, mistä kerätään johonkin jakeluautoon tavaraa, vaan se on rakennettu sitä varten, että sinne tulee asiakkaat sisään. Ja ne asiakkaat nostaa tavarat sieltä hyllystä ohtoskärryyn. Ja kukaan ei ollut miettinyt sitä, että kun siellä takahuoneessa ei välttämättä enää ole mitään varastoa, niin se homma ei toimikaan niin yksinkertaisesti kuin olisi paperilla voinut olettaa. Ja toi muodostui erittäin tärkeästi tekijäksi, että asiakkaan tekemille noudoille ei ollut tiloja. Eli nyt kun mä kävin tuossa viikonloppuna Itäkeskuksessa, niin siellä on nyt valtava hieno lasikoppi, mihinkä voi melkein rekalla ajaa sisään, mistä asiakkaat voi hakea nämä verkossa ostamansa tuotteet.
Eli on 20 vuotta kestänyt, että saatiin se tavallaan niin kuin logistiikka muutettua. Ja, että puhutaan tämmöistä aikajänteistä. Että mun ja Petterin tyyppiset kärsimättömät tyypit, ne haluaisi, että ensi viikolla teidät olisi osallistettu ja kaikki toimisi hienosti. Nämä on niin kuin aika paljon pidempiä kaaria. Ja tämä on niin kuin yksi esimerkki siitä. Ja keskeiseksi tekijäksi tavallaan niin kuin nousi tosiaan tämä hiljainen tieto tässä. Että kaikki se, minkä takia tämä homma ei lentänyt, olisi ollut tiedossa. Ja käytiin loputtomasti niin kuin palavereja tämän tavaratalon johtajan ja ketjun kanssa. Mutta paras tieto tuli ehdottomasti niin kuin sieltä myymälän myyjiltä ja sitten myymälän päälliköltä, jolla oli tämä niin kuin käytännön pyörittämisen tieto. Mutta me ei vaan keritty saada sitä tarpeeksi. Ja tähän loppuun sanoisin, että tämä on vain yksi esimerkki. Meillä on Suomessa satoja, ehkä tuhansia tämän tyyppisiä hankkeita, missä me ei saada tätä hiljaista tietoa käyttöön. Ja se syy on se, että me ollaan niissä lokeroissa, niissä kollegiaalisissa siiloissa, ja meillä on kapea toimenkuva, ja me viestitään niin kuin tavallaan tietyillä hyvin lukituilla tavoilla. Ja totta kai mä ymmärrän, että nyt kun ollaan tässä tänään, niin laista asetuksista seuraa paljon rajoitteita. Kaikkea ei voi suinkaan muuttaa. Mutta se, mikä voi, niin se kannattaa. Ja sitä on paljon. Että tavallaan niin kuin saada se hiljainen tieto virtaamaan. Ja mun väite on tämmöinen niin kuin vähän röyhke, että tällä olisi niin kuin säästettävissä satoja miljoonia ja ehkä miljardeja. Ja siihen tämä tällainen vertaisoppiminen, hiljaisen tiedon näkyväksi tekeminen, sähköiset työkalut, sähköiset työmetodit, uusi pedagogiikka, tämmöinen tavallaan tällaiset uudet työtavat, fasilitointi, moderointi, kuratointi, niin niiden varaan on olisi rakennettavissa semmoinen, että meidän ammattilaisten välillä tieto virtaa paremmin. Sitten ihan pari sanaa näistä mun yhteisöistä, mitä olen perustanut, kun sanoin, että olin siellä kauppakamarissa ja kävelin sieltä ulos ja rupesin perustamaan näitä, niin näitä on nyt vuosien varrella syntynyt kymmeniä. Ja ajatus on ollut semmoinen, että se on tavallaan kokeilu aina, että mikä resonoi. Että mä en ole niinku työntänyt sitä asiaa tippaakaan, vaan on ollut aina tavallaan semmoisia avauksia ja kysymyksiä, että olisiko tälle tilaus. Ja siinä on muutama, millekään on ollut tilaus. Ja tuossa on mielikuvituskoulu, joka, tai ensin tuo Rework, mikä on meidän niin kuin, tavallaan yksi sellainen pääyhteisö. Siinä on joku yli 4000 jäsentä ja puhutaan työelämän muutoksesta. Sitten on mielikuvituskoulu, joka on tämmöisten niin kuin oppimisaktiivien tutkijoiden ja rehtoreiden ja koulutoimen ihmisten ja opettajien ja vanhempien tämmöinen niin kuin, vähän niin kuin etujoukko, jossa mietitään niitä kaikkein hurjimpia ideoita, mitä koulussa voisi tehdä tulevaisuudessa. Sitten on tämmöinen vähän laajempi verkko, Suomen opettaja- ja kasvattajien foorumi, joka perustettiin Mikko Jurtmanin kanssa tuolta Klaukkalasta, Nurmijärveltä, yksi rehtori, joka on tosi aktiivinen näissä asioissa ollut, niin meillä on tuossa nyt 11 000 jäsentä. Ja sitten me hiljattain perustettiin tutorverkosto, ja siinä oli ajatuksena, että kun Suomeen tuli tämmöinen käytäntö, että jokaisessa koulussa on tutor-opettaja. Niin mä menin sitten Westerisen Ollille tuonne OPM, että eihän siinä ole mitään järkeä, että ne on siellä kunnissa erikseen ne yksittäinen opettajat. Että nehän pitää yhdistää toisinsa ne ihmiset, että se pääsee tietovirtaamaan ja tavallaan ne uudet käytänteet ja tämä digitalisaatioloikka ja muut tämmöiset asiat niin kuin tulisi todeksi. Ja tässä on niin kuin muutama esimerkki näistä yhteisöistä. Ja vaikka nyt tämä Rework, niin me ollaan 4 vuotta sitä pyöritetty ja me ollaan välillä niin kuin todellakin aktiivisia, että on tapahtumia aamiaisia ja työpajoja ja näin poispäin. Ja me nähdään itsemme nimenomaan niin kuin oppimisyhteisönä. Eli tavallaan, niin kuin, että siinä yhteisössä vuosien varrella on ollut lukemattomia erilaisia niin kuin, ollaan, niin kuin, asioita, mitä ihmiset haluaisi tehdä. Ja monet haluaisi niin kuin, tavallaan vähän nähdä siinä niin kuin, esimerkiksi oma bisneksen ja näin poispäin. Ja mä oon yrittänyt pitää sen tavallaan, niin kuin, että siinä ei ole mitään semmoista niin kuin, kaupallista, vaan sen takia, että se niin kuin, oppiminen mahdollistuisi.